Loistavaa. Elikkä tervetuloa seuraamaan illan ottelua, jossa vastakkain ovat Invatoxin palvelu ja Backflip Heroes. Mites tää kavereitte, kun sarja on mennyt vai mahtaako ne nyt avat B-lohko joukkueita taitaa olla kyseessä, jos se aivan väärässä oli kyllä. Invatoxin palvelulla yksi tappio alla. Ja Backflip Heroesilla toisilta yksi voitto alla, eli Backflip Heroesilla 2 pistettä, eli 2-1 voittanut ensimmäisen ottelun, Invatoxin palvelulla 1 piste, eli hävinnyt ensimmäisen ottelun, 2-1. Invatoxin palvelu on ollut, että saa hoju, ja monilta varmasti tuttu liigajyrä, ja Backflip Heroesia on saa greippi. Tätään tuosta vaikka tuota ensin käsittelyyn Invatoxin palvelun tiimi. Nyt ei taida ollut pelaajakortteja ruudussa, mutta luetaan on. Täältä. On ruudussa. On. Hyvä. Luetaan täältä. Lepa lukee täältä Lepakkololla arkistoista näitä. Eli Hoju, lempinimi Chi Minh City. En osaa sanoa, mihin viittaa tälle vapaamuotoinen pieni kuvaus freestyle backboardin ja muiden kikkailutaitojen puute korvattu varmalla peruspelimekaniikkojen hallinnalla, toimivalla rotaatiolla ja vahvalla positiopelaamisella. Pelitavoitteena jatkuva toimiva rotaation ylläpitäminen ja vihollisen pelin tehokas sotkeminen tulvuttamalla rotaation ajassa, aina kun siihen on mahdollisuus, erittäin asiallinen vastaus siihen nähden, että minkälaista porukkaa tälläkin serverillä pyörii. Motto lai helpous viehättää kaikki aikojen korkein 3v3 rank, Diamond 3. Erittäin pitkää, kaudesta 1 asti ollut kuvioissa mukana ja löytyy tiimiä, törmäilyautot ja kaudella 1 ja kaudella 2 tämä meikäläisen henkilökohtainen nimisuosikki eli Hermionen Alasaasta. Kausi 3 Aklunk, en tiedä mitä tarkoittaa. Kausi 4 vammaistuki ja kausi 5 piparipartio ja jatkaa tällä vammaislinjalla Invatoxin mielessä. Erittäin pitkä ura tehnyt, pelityyli all around. Laukaus, asetta, laukaus, ja ei mennä siinä noihin kohtiin sen enempää. Eli Unelmien 3XPM teammate Captain Wurfmeister, joka siis pelaa tällä hetkellä tuhkimatarinaa kirjoittavassa BCS-joukkoissa minun ja Tyrannin kanssa. Wurfmeister onkin ollut erittäin suosittu top-tiimikaveri näissä pelaajakorttikyselyissä. Katsotaan tuolta RSI-puolelta, ja siellä Hoju sijoittuu midikoriin sijalla 41. Ei mitään kummempia kerrottavaa sen enempää siitä. Sitten siellä joukkueessa pelaa Gekko. Taisi tuossa hetken aikaa sitten sportata niin sanotusti Season 2 Grand Champion tagia. Eli tämmönen has-been, ketä on nyt palannut tänne kuvioihin mukaan vaan muuten pieni kuvaksi selvemmin, että muutama eka seasoni pro skenessä, eka starallisen ja scropstakeissa ulos jatkuu, että tappio never forget, pari viimeistä vuotta käytännössä pelastamatta, eli on tällainen aikoinaan ollut kova tekijä, edelleenkin osuu palloa, tuli tuossa todistettu hetken aikaa sitten, mutta vauhti on vaan siis, ja paras auto siis on yksi top 20 finisher, eli aika kova. Unelmien 3XP:n tiimi Kuksir. Kuksira ei mahtunut tällä kaudella valitettavasti mukaan, että lähetti noin lomakkeet liian myöhään ja sen takia jäi ulos tältä kaudelta. Kolmantena joukkueessa löytyy Chumo, lempinimi Chumo. Motto XD tarkoittaa, ei tiedä. Kaikkea näkyy korkean 3 Diamond 1, tulokas kausi, all around. Perussetti ja Unelmien 3XP:n teammate Pastori Sensei, joka Pastori myös ollut erittäin suosittuneissa. Katsotaan vielä muuten mihin tuo Gekko ja Chumo sijoittu tuolla koreissa. Eli Gekkohan ylläri-bylläri löytyy tuolta toppikorista. Ollaan tulokas kauttaan SPI 217 ja sijoittuu näin ollen siellä 12 Sad Pandan alapuolelle. Ja Zumo sijoittuu sitten bottikoriin siellä 56, ja tuossa Zumo on vähän aika takaperisin Tsiigalinkin, niin kaveri osuu kyllä palloa ja osaa pelata, että bottikori meta on tällä kaudella noussut aika korkealle tasolle.
löytyy jos minkä näköisiä tekijä, että esimerkiksi toi ensimmäisen kerroksen jälkeen maalipörssiä, että Daysarkin löytyy tuolta bottikorista. Sitten, mikäs se toinen tiimi oli? Backflip Heroes. Backflip Heroes. Ja Backflip Heroes siiluot saa Greippi. Lempinime ei löydy, sanotaan Greipiksi vaan. Motto, kehu ei keitä, pitää täysin paikkaansa. Kaikki aikoja korkein 3v3 rank. Champion 1, vitoskaudella oli joukkueessa 3 kuninkasta. Tähän asti siis saavutuksia kuitenkin merkinnyt tulokaskausi, joten oli niin paska kausi ilmeisesti 3 kuninkaalle, aivot otti täysin resetin tuohon tähän kauteen. Ja muistot pyyhkiytyi lähes kokonaan. Ja Oltsu vs. Rakis, never forget, täytyy mainittain tässä vaiheessa. Pelityyli maalivahti, unelmi 3xp:n teammate ei löydy, joten se on hakusessa ehkä tämä päivä tai kauden jälkeen löytyy myös sieltäkin sarakkeesta joku nimi. Greippi sijoittuu koreista, niin sehän sijoittuu myös tuonne pottikoriin, joka on jännä juttu sinänsä, että hänkin kuitenkin champion tuossa pelaa. Joo, ei hänestä sen enempää. Sitten sieltä joukkueesta löytyy tämä kauden top SPI-mies, eli Fogg Goggers. Erittäin korkea 3v3 skill rating, keskiarvo 1429 voittoja, 5634 kertynyt peleissä, eli jonkun verran kokemusta omaava pelaaja. Ainoastaan enemmän niin kuin voittoja, eli luulisin, että sitä myötä myös Baltiarolla pelejä niin löytyy Pastorilta. Ja no itse asiassa löytyy sieltä muutama perunsana, niin ei puhut siitä sen enempää. Lempinimi Pastorin oikea käsi, eli miehet ilmeisesti tuntivat entuudestaan. Vapaamuotoinen pieni kuvaus Peräkylän paskapää, hänkin on ilmeisesti Porista niin kuin minäkin. Kaikkien aikojen korkein 3v3 rank Grand Champion, joka ei sinänsä yllätä, kun katsoo kaverin SPI-tilastoja. Pelityyli, hyökkää ja perkele, älkää jättäkö mua maaliin. Pelaa myös tulokas kautta, niin Ulmen 3xp:n teammate jälleen kerran Pastori. Ja viimeisenä siitä joukkueesta löytyy yleisösuosikki selostamassa vielä debyyttiä odottava Oltsu 86, lempinimi Oltsu, suluissa Tekomarov. Pelikenttien pelätyi nukko ei tietenkään taidollisesti 6 tulppua Averake kautta matsi. Sen jälkeen kun Oltsu alkoi pitää tulpputilastoa, niin maagisesti Oltsu tulput on lähestulkoon tuplaantunut. Motto silmät kiinni ja sinne päin, kaikkein kuin korkein 3v3 rank Platinum 1 Div 4. Viime kaudellahan pelasin siis amatööreissä pastorin rinnalla ja siellä voitti tuon runkosarja amatöörit ja tuo playoff oli sitten vähän kivinen amatööreillä, että ensimmäisellä kierroksella muistaakseni Solheim pudotti tämän köörin sieltä. Pelityyli, palloa päätyy ja perään ohilennon jälkeen nuko paskaksi, sitten kentän kaikki pussit on pakko viedä ja tulppuja on tullut joskus tehtyä. Ja profiloituu siis tulputtajana. On myös tehnyt ainakin 2 maalia, muista hänen tehneet. Mulle 3xp:n teammate Kirkko Herra viittaa varmasti Pastoriin, joten Pastori on haluttua tavaraa. Katsotaan siellä tuolta, Oltsu sijoittuu, botti, kori, ylläri, pylläri. Inaverran terästankin yläpuolelle. Terästankista sen verran, että mies on kehittynyt edelleen niille, jotka terästankin viime kaudelta muistaa, niin mies on nyt timantti kolmosessa. Erätys ihmiset. Oltsu sijoittuu sitten taas vastaavasti kapteen Wurtmeisterin alapuolelle, joka siis kapteen Wurtmeister, tämä PCFC:n pelaaja. Ja katsotaan vielä nopeasti, tietysti Team RSI, Pistepörssiin on varmaan tullut turha mennä, niin sen verran vähän pelattu pelejä näillä, eli yhdet tuolla Fogg ylläri vielä korkeimpana näistä. Team RSI, Invataksi-palvelu sijoittuu siellä 8, RSIin perustellaan Backflip Heroes taas siellä 20, mutta nämä Team RSI niin ei tälläkään, niin kuin ei viimekään kaudella aivan nirveesti välttämättä kerro.
Ei siitä joukkueesta sen enempää, eli Invataksi palvelu vs Backflip Heroes ja ollaankohan me pikkuhiljaa valmiita aloittaa peliä. Pidäpä pistää tuosta. Pistä siis mulle tätä Invi ensin. Mä pistän sulle Invi ja sit mä teen servun ja päästään sit aloittelee. Joo. Hetkeksi pistän tuosta tuommoisen. Ei sitten tule ylimääräisiä tänne pyörimään. Ja jos vaikka tässä kun teet serveriä, niin otettais arvaukset tähän väliin. Mitä luulet, kumpi vielä Invataksen palvelu vai Backflip Heroes? No, sen verran kuulu, että Oltsu antaa vähän liikaa lisää tekemistä vihuun, että Backflippi viipi 2-1. Meikälän lähti sanomaan, että mä tuossa äsken pelasin Invataksen palvelua vastaan ja hei, tarpeeksi monta kertaa meitä voittanut, niin mä sanoisin, että Backflip Heroes vielä 3-0. Mutta niin kuin on nähty, nämä arvaukset on tosiaan pelkkiä arvauksia. Totta. Itsehän pelasin Argentiinan ja Saksan voittoa pitkässä verossa, mutta kuinkas kävi niissäkin. Vituiksi se meni, anteeksi mun kielikäyttäni. Nyt on serveri auki. Voidaan taas pistää tosta. Joo. Katsotaan. Mä voin vaikka laittaa tosta miehillä viestiä. Onko speksit tutut ja turvalliset? Pitäis olla. Yritän pysyä perässä. No, sieltä lähti ensimmäinen ilmoitus ja toisen, missä sitä joo, sielläpä on kreippi ja ortsu ja aha, no niin. Fokku ja servulat sumo ja ah, niin täällähän onkin kaikki paikalla. Täällä on kaikki. Taistelu on valmiina alkamaan ja Backflip Heroes on katsomaan tai selostamaan puolesta veikattu voittajaksi. Tosiaan, siihenhän on ainoastaan yksi tapa selvittää se. Ensimmäisen odotuksen lähtee Oltsu ja Kekko. Siitä lähdetään selvittämään sitten, millainen asia ratkee. Sieltä Zuma lähtee heti ensimmäisellä pallon perään, lähtee pelaamaan palloa maaliin, joten Fonky kuitenkin vastasi siellä varmasti. Oltsu pelaa hatoroivan näköisesti tuohon maaliin, joten ottaa siellä kuitenkin pieni save, kreippi. Pitäis mennä jo palloon. Oltsu antaa hiukan apuja kreipille, kun ei itse pääse mihinkään liikkeelle. Fonky pelaa kuitenkin kattoo. Katorirää jaa pitkin kohti vihollista päätyä ja Kekko ottaa siellä pallon haltuun, ei kuitenkaan saa haltuun asti sitä niin, että saisi jotain rakennettua peliä. Hiukan Backflip Heroes pahoittelen. Painaa päälle tässä ja sillä väli Fogg katkoo keskellä hoju-yrityksen rakentaa peliä eteenpäin. Zuma tulee vastaalla maalilta ja pelaa pallon laitaa kohti kreippi. Kekko vie Soltsu, Kekko vie palloa. Fogg tulee ottaa vastaan. Hiukan tämmöis flipperimäistä alku ollut, mutta niinhän se yleensä tuppaa olemaankin. Zuma avaa kohti seinää, sieltä lähtee Kekko vielä Fogg ilmaan. Fogg kuitenkin voittaa tämä kaksi, tai se on siinä Foggun paikka vielä talomalla. Oi jumala, ei. Uskomaton torjunta Kekolta. Kekko pelaa kohti keskustaa, sillä kuitenkin nyt olisi, ei, siellä on Fogg vastaan. Niin hiukan ollut näin alku semmonen Fogg vs Kekko kaksi taistelua. Saa nähdä, mitäs tulee sieltä, lähtee Kekko seuraava laukaisen ja anteeksi, Foggy seuraava laukaisesti Kekko ei tarpeeksi nopeasti pysty tähän reagoimaan, oli ehkä hiukan huonossa asennossakin, siinä juu selkä kylki kohti keskustaa ja siitä Foggy kerävällä laukauksella kohti ylärimaa alapuolta, niin ei anke Kekolla mahdollisuuksia torjua sitä kunnolla ja peli on näin, Backflip Heroesilla 1-0. Siinä Foggy sai äsken ihan hyvän kohan petästä ja käytti sen hyväksi ihan hyvin. Joo, niinhän se pitääkin, että välillähän nämä pelit on semmosia, ettei ihan järkyttävästi paikkoitu ja sitten jatkopelit taas
semmoisia, mitä linnuilla kävi tuossa jokunen päivä takaperin ensilti. Sanoi, että meilläkään hirveän hyvin olisi mennyt. Me sentään pelattiin. Fogu lähtee sieltä kohti laitaa ja pelaa palloa kohti keskustaa. Sieltä ei kuitenkaan ketään löydy jatkamaan enää. Zuma lähtee pallon perään. Fogu taas yksinä siellä, niin rakentaa itselle paikkoja. Kreipi saa laukaisupaikan siitä. Fogu tulee jälleen vastaan sieltä hojuun purkaan. Zuma lähtee nostaa kohti seinää. Nyt lähtee pallon kohti backflipin Heroesen päätyä. Ei kuitenkaan pääse itse loukumaan. Fogu nostaa sieltä taas kohti invataksi. Päätä jatkaa itse backboardista. Ei kuitenkaan saa luettua sitä tarpeeksi hyvin. Ja näin Kreipi 2-0. Ketäs siinä oli syntipukkina? Kekko sieltä hieman, tai eikä mitään hieman, vaan huono purku liian hitaasti reagoi siihen keskustaa kohti putoavaa palloa ja Kreippi pääsee sieltä helposti ylittämään Kekon. Zuma vs. Fogu lähtee aloitukseen siitä ja pallo taas kohti invataksi päätyä. Kreippi viffaa kokonaan pallon. Nyt on Kekko vs. Fogu taas. Ei ole vielä toistaiseksi pystynyt Kekkoa ohittamaan Fogua. Fogu taas yksi jälleen kerran. Miten missä Oltsu mahtaa olla, kun kaveri... Siellähän pyörii tuolla omassa nurkassa. Sillä välin, kun Oltsu pyörii omassa nurkassa, niin Fogu käy painamassa toisen häkin itselleen ja kolmannen joukkueelle. Ja näin on alle Backflip Heroes 3, Invataksi 0. Ei sovi unohtaa kuitenkaan tuosta tilanteesta. Kreipi syöttää, kun ei aivan mahtava tämmöisiä syöttäjä. Varmasti tämä joukkue kaipaa, että saa se selkäranka katkaistua invataksilta tarpeeksi ajoissa, että saa lopu sit vaan lasket eli leikitä. Ja mitähän siellä nyt tapahtuu? Aha. Mitäs siinä nyt oikein tapahtuu? Täällä on nyt tämmönen Romuralli derby tuossa invataksi maali edessä, että siellä vammaispalvelut on niinku... Invataksipalvelu on joutunut niinku vammaispalvelujen asiakkaaksi itse sinne. Nyt ei tää jotenkin tää invataksi, ei tää lähdenny oikee tää homma. Heillä on 2 laukausta saatu aikaiseksi ja 1 save tuolla Backflip Heroesin puolella, et jotenkin nyt niinku prässi puuttuu heiltä kokonaan, et heillä on niinku tässäkin, niin ei oo ketään avittamassa ylintämiestä, et siinä on niinku täysi oma itsensä varassa. Kekko nostaa jälleen kerran kohti invataksi päätyä ja sitten Kekolta jälleen kerran heikko purku ja syöttö Kreipille maali eteen ja Kreippi saa siitä aika rauhassa tykittää kohti yläpörsää ja sinnehän se uppoo niinku pallo maaliin. Nyt pitäis 4-0 invataksi palvelulle. Niin just oli sanonut, joku ihme pitäis saada nyt tapahtumaan invataksille, että... Joo, mä luulen, että alkaa sen verran kello tikittää kohti nollia, että nyt pikkuhiljaa ehkä kannattaisi jonkunnäköinen henkinen resetti ottaa ja alkaa keskittyä tuohon 2 seuraavaan erään. Tässä voisi vielä pari maalia saada aikaiseksi, niin saisi vähän semmoista pelotetta aikaiseksi, että niinku antaisi viesti Backflip Heroesille, että täällä me kuitenkin ollaan ja tälläkään laskeeko meidän tulos tästä pelistä vielä. Hoju lähtee kohti Fog, kuitenkaan ei, ja taas ei siinä... Tää vähän tekee kipeät kattoa tuo, vaikka yksä ja haastaa niinku invataksi palvelut, niin siellä ei oo ketään auttamassa. Tästä taas, siinä... Tossakin tilanteessa ylimies on niinku aivan täysin omia taitoja varassa, että siinä pitäisi yhden miehen... Nytkään ei ketään maalilla hakemassa, että... Invataksilla on semmoinen 1 hyökkäjä, 2 puolustajan taktiikka menossa tällä hetkellä. Joo, aika pitkälti ja sekään ei edes toimi. Et siellä on invataksipalvelulla niinku se ylimmän miehen harteilla kaatuu se, että pitäisi ohittaa 3 äijää sieltä Backflip Heroesin puolustuksesta. Ja se ei, jotain on muutettava tai tää 2 seuraavaa kierää tulee menee tällä samalla. Joo, ja tietysti Backflipillä on vielä semmosia pelaajia, että niiden ohi et mene helpolla. Niin, ja vaikka ohi menisikin, niin Oltsu tulee sitten vielä kaiken lisäksi läpi. Sekin vielä. 4-0 ensimmäinen ottelu erä Backflip Heroesilla ja invataksi palvelulla 4 laukausta. Backflip Heroesilla taas 10 ja Kekolla 5 torjuntaa.
mitäs tää kertoo, Jamppa, sul nää tilastot, kun ne kattoo tässä? Oltsuut, tommonen on oletettu yks save, yks shot, mut niinku... Millais nää Invataksi-palvelupelaajat, et Gekollakin, ne pitäis olla niinku selvästi paras pelaaja joukkueessa, niin 2 laukausta. Ja joutunut periaatteessa pelkästään torjuntahommiin. Siis tässä pitää nyt katot... Tässä katotti tätä peliä ja nyt näitä tilastoja kahto, niin näyttää siltä, paina, että niinku... Painaa ready vaan. Niin tota, Kekkohan tässä niinku olisi pitänyt, tai tuntuu olevan joka paikassa, että Ilvataksi nyt tuntuu olevan jossain ihan muualla. Joo, mä en osaa sanoa, mitä toi, mitä Zuma ja Hoju oikein tekee, tota, teki toi koko ensimmäisen järjestäjä kentällä, ei oikein sanoa aikaisin mitään. Siitä lähtee kuitenkin matka kohti Ilvataksi ensimmäistä voittoa, ja Hoju lähtee haastaa Gregby Zuma. Suma lähtee rakentamaan tilannet siinä, ei kuitenkaan. Nyt tosiaan löytyy hiukan sitä toistakin miestä jo paikalta, kolmaskin mies löytyy. Nyt rotaatio. Oi. Mitäs? Nyt käännyi katsomaan aivan väärän suuntaan. Tässä jämähtää tapahtuu. Oltsu. Oltsu lähtee lentämään. Mitä helvettiä? Oltsu lähtee, tuo purkaminen nyt onkin luonnistunutkaan. Oltsu, sit kun katselet näitä jälkeenpäin lasket tulppuja, niin Oltsu. Häpeä. No niin, Invataksi saa avattua maalitili vaikkakin hirveän kyseenalaisella tavalla. Ehkä Oltsulla tuli hiukan paha mieli poiki kohtaan, että täytyy heillekin jonkunnäköinen karamella antaa tästä hyvästä, että on viittinyt edes paikalla tulla. Zuma lähtee viemään palloa kohti keskustaa, Oltsu pääsee siihen väliin katkomaan, pelaa kuitenkin liian kovaa kohti Invataksi päätyä. Ja nyt alkaa flipperimäisesti pallo kulkea, Fogu lähtee hakemaan backboardissa. Lentää kuitenkin itse ohi. Greipius jälle vielä kolmantena miehenä hakee laukaus, mutta ei kuitenkaan saa sitä aikaiseksi. Hoju pelaa ylöspäin, Oltsu katkoo, nostaa ilmaa, Oltsu lähtee itse pallo perään ilmaa. Hieno, olisi voinut olla hieno syöttö, kun olisi se toka touchi jättänyt pois siitä. Sillä välillä Foggy lähtee rakentaa peliä taas sitten Invataksi päätyen. Se hiukan taas jumittuu, se päätyy, että siellä 3 puolustajaa lähestulkoon samassa kasassa blokkiin, niin palloi. Hoju pelaa kohti keskustaa, Foggy katkoo siinä heti keskusta tuntumassa niin kuin pitää. Fog liitää ylös, Oltsu lentää jostain syystä kentäpoikki. No nyt haetaan Oltsu pois. Oltsu ei chatiperusteella voi uskoa silmiä, että millä ei tällä voi tapahtua, että hänenhän piti olla se jyrä tässä. Nyt Oltsu oi, kuitenkin oi, hyvä laukaus. Oltsu paikkaa tämän virheisen nyt. Ainoa pelaa, ketä kentällä saa maaleja tehtyä näköjään Oltsu ja peli yhteen. Fog siitä hiukan koittaa vielä stiilata tota, mut ei kuitenkaan saa näin Oltsulle maali. Ja Oltsu on myös joukkueensa MVP tällä hetkellä. Kekko lähtee pelaamaan kohti yläkertaa ja sieltä kuitenkin taas semmonen flipperämmäinen pallo. Nyt Zuma nostaa hyvin backboardin sieltä, ei kuitenkaan jatkaa ja löydy ja näin Fog purkaa se pallon. Nyt on hyvä syöttö. Ajattelinkin, että nyt on oltava maali. Siellä on backflip hirossiin rotaatio kusee täysin, Oltsu lähtee boostille, Greipi ei ole kerennyt edes alas tulemaan. Ja pallo liruu tyhjene maali eteen ja siitä saa Zuma käynyt survasemassa pallo väkisi sisään. Peli 2-1. Nyt alkaa, vaikkakaan ei mitään hirveä kummosia maaleja, niin kuitenkin nyt Invataksi palvelu alkaa Oltsulta sieltä. Mitä? Oltsuhan nyt pistelee ihan. Joo, Oltsukin näköjään nostanut omaa mehtaansa hiukan ja tykittää sinne oikeaan yläkulmaan sieltä Zumalle täysin torjumattomissa oleva laukaus. Peli 2-2. Oltsu painanut 2 häkkiä tähän erään. En olisi ehkä olettanut sitä, kun peli alkoi, mutta kaikki tietää silti, että Oltsu pystyy myös maaleja tekemään. Vaikka siihen ei tottua. Periaatteessa Oltsu on tehnyt 3 maalia, koska se teki sen ensimmäisen oman maan. No ei mitään periaatteessa, kun on sillä välillä Kekolta hyvä syöttö kohti keskusta ja lähtee kuitenkin itse lentämään perään, kun näkee, että Hoju ei siihen kerkeä. Zuma pelaa kohti päätyä. Pallo putoaa keskellä Kekosyli ja Kekko lähtee driplaamaan kohti maalia, mutta ei saa mitään aikaisia. Oltsu heti katkomassa. On hiukan huono se asennus, siinä ottaa pallo kuitenkin haltuun, lähtee koittaa purkaa, ei saa purettua, Hoju pelaa. Backboardi kautta maalia ja nyt löytyy Kekko, sieltä löytyy. Nyt löytyy se. Toinen mies sieltä, mitä koko ajan on toitotettu.
täytyisi löytyä. Sieltä nyt löytyy se, nyt ketä alkaa ottaa se syötä vastaan ja pistää se pallo myös häkkiä asti. Nyt alkaa näyttää tämmöiseltä taksien pelaamiselta aika paljon. Joo, nyt näyttää hiukan siltä, niin kuin miltä rakattipallopeli pitäisikin näyttää. Zuma lähtee nostaa kohti päätyy Kekko vastaan Greippi. Greippi voitaa nämä taistelu. Pallo pomppii tyhjänä kohti laitaa ja sieltä Hoju nostaa kuitenkin hienon näköisesti sinne ja pallo jää siihen Kekolle pelattavaksi ja Kekko laittaa palloa häkkiin. Peli 4-2. Kyllä se Invataxin palvelu sieltä heräs, kun hiukan herätteli ja nyt löytyi ne laukajatkin sieltä. Nyt näyttää niin kuin paljon paremmalta Invataxin puolesta. Zuma ja Foggo lähtee siitä aloitukseen 7. kertaa. Palloa pelataan kohti Invataxin päätyä. Nyt löytyy sieltä Foggy löytyy. Siellä lähtee Kekko lähtee pallon perään ja Greippi hiukan haparoi siellä laidassa ja antaa liikaa aikaa Kekolle, joka pääsee siihen katkomaan. Nyt Oltsu pelaa kohti backboardia. Lähteekö hakemaan sitä hattutemppua? Ei lähde itse ainakaan lentämään. Nyt Foggy kohti keskustaa. Ei löydy kuitenkaan laukoja. Hoju purkaa pitkänä kohti laitaa. Kekko pudottaa takaisin kohti keskustaa. Zuma hiukan heikko laukaus. Pallo pysyy kuitenkin pelattavissa. Foggy kuitenkin triplaa hänet pois tilanteesta. Nyt lähtee Kekko lähtee rakentamaan hyökkäystä sinne. Pystyykö pelaamaan maali eteen? Pystyy. Ja sieltä kolmas mies. Noin. Nyt alkaa näyttää hyvältä. Kyllä. Nyt näyttää siltä, millä ei pitää. Käytetään ne paikat hyödyksi. Koval vai valko tuodaan pallo. Pallo tuot laidakaan taistelee sisään, niin olisi häpeä jättää se tilaisuus käyttämättä ja mitä töitä se kaikki kaverityö ja mitä se tekee saadakseen pallosin maaliin ja maalipaikoille. Nyt on käynyt silleen, oikeastaan silleen, että Oltsu ei ole pahemmin tulpunnut, vaan itse asiassa... Ei. Mä en tiedä, pitäisikö Oltsu sitten muuttaa taktiikkaa uudestaan, että hän niinku... Ei, mitä siinä tapaa? Oltsu, hattu, temput, merkataan. Kuitenkaan no, annetaan hänelle kredit. Siitä Kekko käy survasemassa palloa omiin. Ja ilmeisesti odottaa, että sieltä seinältä kiitävä kaveri ottaisi palloa haltuun. Ja näin hiukan hidastaa vauhtia ja pallo putoaa suoraan nokkaan. Ja peli 3-5. Oltsu siis hattu, temput. Nähdäänkö Oltsulta 4. maali? Kekko lähtee pelaamaan kohti päätyy Zuma vastaan Greippi. Greippi vie tämä. Greippi ja Oltsu lähtee molemmat siihen samaa palloa perään pelaa kohti maaliin edustaa. Greippi ei pääse enää katkoa palloa. Foggy pelaa palloa väkisi päätyy kohti. Jatkaa itse siitä saako laukauksen. Saa 4-5. Nyt on ollut hyviä hyökkäyksiä. Hyökkäykset on ollut hyviä. Kyllä. Ei nyt. Puolustuskaan aivaanaalista on ollut, vaan hyökkäykset on yksinkertaisesti ollut niin hyviä, että niistä pystytte maalipaikat hyödyntämään ja peli onkin yhtäkkiä vielä auki. Paitsi jos... Kyllä, Oltsu lähtee viemään palloa sinne keskustaan. Ottaa seinätulpu sieltä Zumosta ja vie palloa väkisin maaliin, joten nyt Oltsu käynyt ympäri. Greippi ampuu ohi, miten... Mitä Greippi teet? Peli oli tasoitettavissa. Foggy lähtee rakentamaan tilannetta uudestaan, kun nostaa kotipalloa päätyy seinään. Ei saa Oltsu feikkaa siitä Kekon ulos tilanteesta. Kekko ottaa seinällä palloa vastaan. Greippi lähtee ilmaan. Saadaanko pallo vielä nousemaan sillä lailla, että olisi pieni paikka tehdä siinä maaliin. Ei saa Blackfixers. Ei saa palloa pelattua ilmaan eikä kohti maaliin. Ja näin ollen Invataxi vie 5-4. Pelit yhteen. Nyt näytti Invataxin hyökkäyspeli siltä, miltä se pitäisikin näyttää. Eli siellä oli 11 laukausta, 2 maalia per Hoju ja Kekko ja 1 per Zumo. Kaikki maalit oli syötettyjä. Kyllä. Eli nyt oli niinku, ja niinku kattonut maaleja, niin siellä Invataxi just rakensi ne hyökkäykset eikä. No, yksi maali tuli ehkä hieman lahjana. Courtesy of Oltsu, mutta Oltsu, hattutemppu. Niin, Oltsu pelasi nyt yllättävän hyvän erän. Joo, Oltsu otti kyllä kirjaimellisesti johtajaroolia ja jätti SP1 Fog selkänsä taakse selkeästi näillä pisteillä.
ottaa huomioon, että tässä saa periaatteessa tuplat vähemmän pisteitä mitä normaalipelissä, niin Holtzulla olisi ollut 640 ja Foggyl sit mitä olisikin, en nyt enää muista. Lähdetään kolmanteen erään tasatilanteessa erien kannalta 1-1, eli tästä jompikumpi joukkue saa sitten 2 pistettä kotiin vietäväksi ja sementoi paikkansa tuolla ainakin matkalla kohti semifinaaleja. Vielä ei välttämättä semifinaalipaikat jaossa ole. Tästä on hyvä lähteä. Hojuvias Foggi seinällä sieltä. Zumo lähtee ottaa palloa sitten omassa kulmassa haltuun, nostaa seinälle huonon näköiset sieltä. Greippi on valmiiksi vastassa. Nyt on, olisi ollut vastahyökkäyksen paikka, löytyisikö sieltä vielä puolustuskysä joku purkamaan löytyy. Siellä on Greippi. Ai ollut Grigon Tuusen nuuska, nyt pallopankki ikävä näköisesti kohti keskustaa, Kekko pääsee siihen läpi, syöttää sinne kautta itselleen lähtee hakemaan vetoa, ei kuitenkaan saa minkäännäköistä vetoa aikaiseksi. Greippi ottaa palloa haltuun, Hoju, ai nyt blokkaa hyvän näköisesti Greippi siitä pallolla, pääseekö itse lentämään siihen, ei pääse, Zuma nostaa härskin näköisesti kohti keskustaa, voi olla pelkoa, että sieltä tulisi joku backflip rossi pelaa vastaan, mitäs siellä ne taas touhutaan? Uff, siellä... En nähnyt kuka rakenteli tilanne, mutta nyt on mielenkiintoista. Foggylta upea torjunta, pitää peli 0-0. Matoburna lähtee kohti toista, päätyy. Siellä on Zumo seinällä, nyt ei saa kyllä Zumo tuota haltuun. Miten, oi, blokkaa kuitenkin Greipi siitä vielä. Foggy lähtee nostaa kohti keskustaa, siitä Hoju flippaa palloa kohti. Backflip-rossi päätyy, Olts ottaa palloa haltuun, nyt pelaa vaarallisen näköisesti kohti keskustaa. Hoju nostaa palloa maalille, löytyykö toinen mies sieltä vielä? Ei löydy, tarvitsisi nopeasti Hoju nostaa uudestaan. Ja nostaa tommosel pienellä kaapasulla tuolta aika reunasta. Foggy pudottaa suoraan siihen Hoju kylkeen. Greippi pyörii itse omassa maalissa, en tiedä mitä oli Greippi. Siellä chatissa pelattu ihan kuin joku seurais mua. Onks muilla sama tunnetta? Ilmeisesti viitataan erääseen Komarovi tässä, joka hävittömästi hakee tuolta pelaajia pois. Katsotaan, mitä tapahtuu. Foggy nostaa palloa kohti päätyä ja ilmatoksipalvelu saa purettu tilanteen. Gekko ottaa hyvin haltuun, ohittaa Greipi vielä ilmakautta siitä. Gekko pääsee, ei, pallo hiukan karkaa liian kovalla kosketuksella kohti backflip-rossi päätyä. Näin ole Foggy saa se haltuun siellä laidassa. Nyt lähtee Oltsu, ei pääse äänkään nostamaan, että sieltä Zuma blokkaa sen yritykseen. Paine on vielä päällä, Gekko nostaa, eipä nostakaan, feikkaa, Hoju, Greipi, Zumo, pallo päätyy. Kekko tulee vielä sieltä nostaa kohti maalia nyt wiffaa Oltsu pahan näköisesti. Oltsu wiffaa pallo täysin ja Greippi ei tommoset kohtaa kyllä tommosta wiffiä osaa olettaa ja ajattelee rauhassa kääntyy kohti keskustaa ja näin olle ajelee ja sitten molemmat pallosta ohi ja peli Invataksi-palvelulle 2-0. Lähestulkoon puolet peliä pelattu. Ei pääse Fog aivan siitä tasoittaa peliä, Kekko lähtee viemään palloa kohti seinää, saa se itse jotenkuten haltuun, siitä saa jonkunnäköisen syötön poikasen aikaisemmin, nyt on Zumal-vahdus, ei saa doinkattua sitä kohti maalia siitä, nyt lähtee Hoju nostamaan sieltä ja Kekko tulee vastaan, Greippi, Kekko nostaa keskustaan vaarallisen näköisesti sieltä, nyt ei onneksi löytynyt sitä kolmatta miestä sieltä, koska siitä olisi ollut auttamattomasti myöhässä ja Fog tykittänyt tyhjiin. Greippi koittaa hakea Fog Greippiä siitä vielä, ei saa kuitenkaan sen kalta syöttää, että saataisiin jonkunnäköinen maalipaikka rakennettu. Nyt oittaa Gekko, Oltsu hakee Hojun sieltä alakerrasta pois, nyt oli mielenkiintoista, hakee vielä Gekokin pois siitä, nyt olisi ollut hiukan aikaa, olisi ollut tyhjää Invataksi-palvelua tuolla parkkipaikalla, mutta nyt kuitenkin sen verran on hidas lähtö hyökkäykseen, että Invataksi-palvelu saa kerättyä taksikuskinsa sinne ja saa koottua rivinsä ja rotaatio takas kuntoon. Kekko pelaa kohti keskustaa, Oltsu blokkaa sen omiin päin kuitenkin, nyt Kekko varastaa boostit sieltä backflip-rossin päädyssä, nyt kukas siinä nyt wiffas, Zuma wiffas siinä keskellä, ei kuitenkaan haittaa, koska se myös samalla backflip-rossin pelaa, että feikkaantuu siihen, nyt Oltsu nostaa keskustaa kohti sieltä, Greippi lähtee perään ja huono touchi. Foggy koittaa kuitenkin nostaa vielä, mutta se on nyt backflip-rossin koko köyri ja yläkerrassa, pääsee kuitenkin rotaatioimaan. Hitaasti, mutta varmasti kohti omaa päätyä.
Ja onneksi Invataksi ei saa tässä kohtaa hyökkäys rakennettu. Nyt onkaan doublecommit siellä. Kekko lähtee kuitenkin nostaa laidan kautta itsellään ja nostaa vielä. Eipäs nostakaan. Yrittää nostaa kohti backboardia, mutta ei saa siitä rakennettua minkäännäköistä tilannetta aikaiseksi. Hoju, pelaa keskustaa. Kreippi katkoo. Nyt olisi pieni mahdollisuus siinä. Ei saa backflipiraus. Nyt on Invataksi palvelulta ja puolustuspäätö on aika bukittu niin sanotusti, että sinne ei ole minkäännäköistä tulemista. Siellä varmaan Kela Gold denied tuolta backflip heroesilta tällä hetkellä, koska siellä ei Kela ei maksa näitä taksimatkoja. Ja nyt 30 sekuntia jäljellä ja Invataks johtaa 2-0. Nyt on hiukan tahmeen näköistä. Siinä Olds ottaa kuitenkin hieno demo. Ja. Se olisi sama kuin Olds olisi laittanut pallon väkkiin. Sieltä Oltsu putoaa taivaista ja hakee hoju helvettiin siitä mukanaan. Niin sinne jää maali tyhjäksi ja Foggy laittaa omasta päädystä tommosen päät väästyy tyylisen flickeröineen tonne kohti Invataksi palvelun maalia ja peli kahteen yhteen samalla kuin 16 sekuntia ja nyt lähtee grippi haastaa hojua, hoju kuitenkin blokkaa, tämä pitää tilanteen niin, että Invataksi palvelu säilyttää johtonsa, Zuma lähtee pelaa kohti maalia ja pelaa backboardiin nyt sieltä. Sieltä saattaa tulla viimeinen aula arkkuun, Kekko sieltä. Zuma on hyvästä syötöstä, Oltsu jälleen kerran joko reagoi liian hitaasti tai wiffaa tyysti koko pallo ja sieltä pääsee Kekko heittää palloa pööriin. 3-1 Invataksin palvelulla, 3 sekuntia. Alkaa tulee backflip heroes, eli kiire. Invataksin palvelu. Veikattiin molemmat sitten väärin. Joo, en olisi kyllä uskonut. Jos. En kanssa. Jotenkin sitä yhtä erää lukuun ottamatin, niin Oltsu oli hiukan ehkä pihalla siitä, missä pallo menee. No joo. Tätä kokonaan ei voi kyllä Oltsun niskaan kaataa tätä hommaa. Et siellä oli Backflip Heroesilla hiukan eka erää lukuun ottamatin, niin tosi tahmeet niin kuin liikkeen lähdet. Et siellä vähän niinku kaatui se homma päälaille, että siellä sit joku, siellä oli semmosia 1v3 hyökkäyksiä ja 2 sit varmisteli, ettei mitään pahaa tapahdu ja kun näin, no yleensä kun näin tehdään, niin sitä pahaa tapahtuu, kun siitä 1v3 hyökkäyksestä yleensä muuntautuu sit 2v2 hyökkäys, jossa yleensä se puolustava puoli on hiukan heikommassa asemassa, kun kovaa vauhtia tullaan yleensä näissä peleissä jo backboardi kautta. Kyllä. Katsotaan, olisiko siellä vielä joku tiimi paikalla. Siellä löytyy. Onko tätä? Käydäs ottaa tää häviävä, eli Backflip Heroesin miettää, että se. Backflip Heroes. Aloitetaan nyt sillä, että Oltsu hattu temppu. Ei ollenkaan huono. Se tuli tehtyä, mutta muuten pelasin kyllä aivan kamalla huonosti. Joo, sitten pistettiin huomioon, että tiuka ehkä keskityit jossakin tilanteessa liikaa pelaajaa mieluummin kuin palloa. Mä en nyt välttämättä liikaa keskittynyt, mutta ehkä muutama mistäkin tuli sitä todettua. Joo, pari kertaa. Kreippi oli hiukan näkymättömissä. Jäi hiukan ehkä. Minä kun luulen, että Kreippi nosti tänään viime peliin verrattuna tasolla. No se ei sitä tarkoita, että on näkyvissä. Hiukan siis jäit kuitenkin niinku jonkunnäköiseen varjoon. Et hirveästi virheitä tehnyt, mutta millaisko teillä eka erä meni hyvin ja sen jälkeen toi niin hyökkäykseen lähdettä alkoi olla jotenkin sen näköisiä, että se ei ole sitten purukumissa, niin pitääkö paikkansa? Ei ollut välttämättä meidän huonottava vastustajan hyvyyttä. No voihan se niinkin ajatella, mutta kyllä joku lääkätäytys löytyy, jos hyökkäykseen lähdet on hitaita ja välillä, että siltä tai nostaa yksi mies lähtee sitä hyökkäystä rakentamaan, että sieltä kakkosmies puuttuu sitten tokas ja kolmannes seriassa jostain tilanteesta, niin huomasiko joku muu tämmöistä teidän joukkueessa? No joo, kyllä se välillä. Fog. Juu. Onko painavat kantokahvat? No, nyt kyllä voin sanoa, että ei niinku
itse ei tullut lämmiteltyä paljon yhtään, että en saanut niinku mitään aikaiseksi, että backboard-vetojakin olisin saanut varmaan 5 per matsi, mutta menin joka kerta ohi. Joo, katsottiinkin sinne, että et tainnut yhteenkään itse asiassa osua. Juu. Monta kertaa olit kyllä niinku selvästi menossa ja näki selvästi mitä hait, mutta joka kerta piffasit ne. Ja ihan perus noita virheitä, mitä ei pitäisi tulla, niin siinähän sitten meni. Jäikö joku semmoinen osa-alue selvästi, mikä pitäisi parantaa? Kyllä toi rotaatio. Välillä ei ollut ketään maalissa. Joo, katsottiinkin siinä pari kertaa kävi sillä tavalla, että just nimenomaan Olts oli hiukan tekemässä jotain muuta kuin pelaamassa palloa. Ja pari kertaa näytti siltä, että sen takia olisi pallo lipunut sisään. Ei välttämättä olisi kiinni saanut niitä laukauksia, jotka oli hyviä, mutta olisi kuitenkin ollut mahdollisuus yrittää. Mutta rotaatio kuntoon ja leuka pystyy, ei ollut mikään rökäletappia sentään kuitenkaan. Virheiden kautta voitto. Käydään ottamassa vielä voittajien mielipiteet. Invataksi palvelu. Hello. Moi. Teitä vastaan veikattiin selostamassa koko selostamo turvin. Osoitettiin meidät kuitenkin sillä, että me ollaan, oltiin erittäin väärässä. No, vammaiset saa tunnetusti aika paljon periksi. Meikäläinen veikkasi 3-0 ja Amppa veikkasi 2-1. Ensimmäinen erä näytti, se oli heikko. Ei, joka kerta kun hyökkäsitte, niin siellä hyökkäsi ainoastaan yksi mies. Ja toisin kuin sit toisessa ja kolmannessa erässä, niin lähestulkoon jokainen syöttö, mitä siinä maalin eteen rakennettiin, niin ne jäi hyödyntämäti. Oliko siinä erien välissä jotain semmoista, että puhuitte keskenään, että mitä pitäisi tehdä, kun peli huomattavasti koheni sitten siihen toiseen erään? Me ollaan eka peli aina sama juttu, mutta tämä on hirveästi takki. Me tiedettiin sen valmiiksi, että eka erä menee miten menee ja sitten voitetaan loput. Niin siinä sitten käy. Joo, kyllä me aika varmaan joutiin sen eka erän jälkeen, että nyt on niin kuin tavallaan katsottu, että miten ne pelaa ja toivottavasti saatu jotenkin juonesta kiinni. Joo, siellä oli, se oli sitten se toka erä ja kolmas erä oli hyvä, että hyökkäsitte joukkueen ja puolustitte joukkueen. Jäikö semmoinen tunne, että niin kuin nyt on tiimi niin kuin kasassa? Joo, itse asiassa kun me ollaan pari päivää tai viimeisen viikon aikaan treenattu muutaman kerran vähän enemmän ja puhuttu enemmän siitä pelaamisesta, niin kyllä se on aika paljon selkiytynyt, että miten pitää pelata. Oi, ja silloin se on aina parhaimmillaan, niin silloin se on kyllä niin kuin, tuntuu hyvältä olla sillä mestolla. Ensimmäisen ottelun ne hävisitte, ketäs vastaan, se oli Pulverkin paskalakkeja. Joo. Ja tota... No nyt jos katsois sen peli uudestaan, niin sit kyllä niinku... Vähän ehkä harmittaa, ettei silloin vielä mietitty niitä juttuja, mitä nyt mietitään tuosta omasta pelaamisesta. Joo. Ja hyviä yksilösuorituksia oli monia ja Invataksi palvelu tulevaisuus näyttää erittäinkin valoiselta, jos jatkatte toisen ja kolmannen erän doktriinilla. Mitäs tuo... Teitähän vastaan ei ketään ole Wurppa tehnyt hattutemppua, mutta nyt kävi sillä lailla, että Oltsu laittoi hattutemppu teet vastaan. Vähän avustettiin lopussa, kun se alkoi olemaan niin lähellä. Oltsu myös antoi teille yhden siinä samassa ottelussa. Mm, totta, sovittiin ennalta. Sovitte ennalta, että rakennetaan tämmönen tilastomaaginen sinne, niin. Kyllä. Oltsu seurasi mua 3 matsia tuossa putkeen, niin mä luulin, että se tulee lujaa takaa, niin mä tykkäsin sitten itse. Joo, Oltsu hiukan oli kyllä aggressiivinen tänään, ja se ehkä joissakin kohtia myöskin kostautui semmonen yltiöpäinen hakeminen. Tuliko minkäänlaista kommenttia joukkueen radioon siinä kohtaa, kun Kekko painoi se hättrikin Oltsulle? Se oli itse asiassa just viimeksi kun Fokky teki maali ennen sitä, vai miten se oikein oli? Sitten me sanottiin vielä erikseen, tai Kekko taisi vielä erikseen sanoa, että nyt sitten järkevää peli, loppupeli. Ja sitten sit kesti noin 10 sekuntia, niin tuli toista, oltiin hetki sille ihan hiljaa hetki. Ja niin, jos raketti ja rimakauhu muistetaan joukkueena, jota vastaan Wurppa teki hattutempun, niin nyt Invataksi-palvelu muistetaan joukkueena, jota vastaan Oltsu teki hattutempun. Hei, me ollaan täällä vammaisia varten.
Kyllä. Näinhän teidän nimi kertoo. Kaiken kaikkiaan hyvä peli sitten loppujen lopuksi. Ja teillä on nyt kasassa kahden ottelun jälkeen 3 pistettä. Ja nousette ainakin hetkellisesti tuonne... Toiseksi vissiin vai? Joo, toiseksi. Ainakin hetkellisesti. Oh yeah. Siitä on hyvä jatkaa matkaa kohti pudotuspelejä. Ei muuta kuin onnea voittajille ja kiitoksia kaikille katsojille, jos cheerejä tai muita on tullut. Kiitoksia kästäjille. Kiitos. Kiitoksia. Minäpä sammuttelen nämä striimit.